Lauantaina täällä Spa-areenalla A-nuorten SM-liigaa Saipa A kohtaa IFK. Haastattelussa Sebastian Sjöholm. Kerrohan vähän omasta taustastasi ja peliurasta tähän saakka. Oot Imatralta lähtöisin. Joo, tosiaan silloin näreharjoista oli aloiteltu täällä Imatralla ihan kiekkokoulusta. Ja siinä sitten on vienyt C-junnusta, että mennä ekaa kertaa Saipakaan yhdistelmän joukkueeseen. Että semmoinen ura ollut tähän mennessä. No miten Saipa A on tämä kausi? Miten siellä on mennyt? No ei se ihan putka on mennyt. Aika vaihtelevaa ollut ja ollut aika paljon tasoheittelyä, että välillä on pelattu hyvin ja sitten on välillä pelattu aika huonostikin. Vuoristorataa. Entä oma peli? Miten kommentoisit? Joo, no vähän niin kuin joukkueellakin, että aika vaihtelevaa, mutta parempaa päin sanotaan näin. Että. No miten tämä yhteistyökuvio tässä Imatra-Lappeenranta välillä, kun olet useamman kauden tässä kattonut ja Imatralta Lappeenrannassa kulkenut peleissä ja varsinkin A-nuorten osaltahan tässä on aika tiivisti yhteistyötä, niin miltä tämä on näyttänyt sinun silmin? No ihan hyvä homma ollut, että kaikki pääsee pelaamaan omatasoisia pelejä ja kaikki saa peliaikaa ja että on niin kuin tosi hyvä juttu, että ei ole mitään moitettavaa. No millaisin tavoittein itse olet jääkiekkoiden liikkeelle? No kyllä tätä niinku ihan ammatikseen tehdään, koitetaan päästä, että niin paljon tuossa reenataan, niin muutenhan se olisi vähän turhaa, jos ei ole tavoitteet. No miten lauantaina nyt IFK täällä Spa-areenalla vastassa, niin millä eväin kaadatte IFK? No varmasti ihan omalla energisellä pelillä ja sillä se kaatuu, että harkkapeleissä kaavettiin ja kaavetaan nyt uudestaan. No millaisia terveisiä katsomaan saapuville, niin haluaisit tässä vaiheessa lähettää? Ei mitään, tulkaa vaan kaikki katsomaan, että Etelä-Karjalassa pelataan hyvää jääkiekkoa. Tervetuloa. Näin tehdään. IFK:n kaato on lauantaina. Kiitos.